tapasin yhden kaverin Haaramusta. Se sanoi, että sen vaimo on hakemassa eroa ja sitten se sanoi, että se meinaa vetää pään täyteen lauantaina ja sitten se meinaa lyödä sitä akkansa puukolla. No meidän talon pihan niin pari mormonia puhumaan pojille Jumalasta, kun pojat oli hirveesti humalassa. No, pojat sanoo, jos Jumala on olemassa, minkä takia se ei voi lähettää maanjäristystä ja tuhota pakolaiskeskuksen asuntola Espoossa. Sitten rupes potkimaan niitä mormoneita, kun toinen niistä mormoneista oli Keniasta. Oli Keniasta. Mä kuulin, että poikaporukka oli sytyttänyt pultsarin tuleen petroilla, kun se oli maannut lenkkipolulla. Se oli saanut aika pahoja palovammoja. No ne jätkät vaan nauroi, että kun se pultsari oli ollut tulessa, se ei koskaan päästänyt irti sen valkoviinipullosta. Mä tunsin sen spurkun, sen nimi oli Esa. Me oltiin armeijassa samassa komppaniassa. Sillä oli jo silloin paljon ongelmia. Mä kävin katsomassa mun tätiä sairaalassa, kun se sairastaa maksakirroosia. No, siellä oli yksi nuori tyttö samalla osastolla. Mun täti sanoi, että se tyttö sairastaa AIDSia. No, mä sanoin, että mä tunnen sen tytön. Se on meidän viereisestä talosta 3. kerroksesta. Ja sen poikaveri on rap-artisti Amerikasta. Ja sekin kuulemma tykkää Koskiksesta. No, mä näin yhdessä aikaisin-lehdestä, että mun vanha tuttu on mekaanikkona Saksassa formulatiimissä. Se tekee hirveästi rahaa ja se kiertää maailmaa. Nyt mä muistan. Me aina pilkattiin sitä, kun se ei koskaan juonut viinaa. Viinalauluja naiset, viinalauluja naiset. Viinalauluja naiset, no jätetään sen lauluja naiset pois. No jätetään sen lauluja naiset pois. Viina, viina ja viina. Viina, viina ja viina. Viina, viina ja viina. Viina, viina ja viina.